koti, uskonto, isänmaa, Muumi, Halonen, Samuli, Keskinen, Lordi, Salmelainen, Joulupukki, Turhapuro, Sibelius, Väinämöinen, Juise, Martta, Armeija, Tuntematon sotilas, Talvisota, Jatkosota, Mannerheim, Suomi-konepistooli, RK62, Isänmaallisuus, Koulusurmat, Itäraja, Pohjanmaa, Hangomarkkinat, Risteilyt, Jäämurtaja, Metso, Poro, Norppa, Metsä, Alvar Aalto, Nokia, Palkkakuoppa, Kerjäläinen, Itsemurha, Karjalan piirakka, Mämmi, Turun sinappi, Makkara, Mustamakkara, Peruna, Ruisleipä, Salmiakki, Kossu, Salmiakkikossu, Läskisoosi, Läski, Karhu, Toinen, Koivu, Toinen, Syksy, Talvi, Kevät, Kesä, Juhannus, Halkopino, Vihta, Vasta, Kesämökki, Sauna, Järvi, Avanto, Selänne, MM95, Mäkihytty, Matti Nykänen, Hiihto, muurahaispesässä istuminen, Eukon katto, suojalkapallo, formula, Kimi Räikkönen, pesäpallo, ralli, viinaralli, Kekkonen, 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 Tukiainen, Kekkonen,